Lähde kiertokäynnille museoon, jossa voit tutustua uskomattomaan kadonneeseen maailmaan. CD-ROM dinosaurusten jäljillä vie sinut 250 miljoonaa vuotta taaksepäin dinosaurusten aikaan. Kun kuljet museon käytävillä, joissa mesotsooisen maailmankauden selkäpiitä karmivat äänet kaikuvat, toinen toistaan jättimäisempiä dinosauruksia ilmaantuu eteesi. Dinosaurusten katseet seuraavat sinua myös museon seiniltä jos laskeudut museon luolastoon fossiilien kaivauspaikalle, pääset kokoamaan löytämistäsi luista kokonaisia hirmuliskoja. Niistä muodostuu eläviä virtuaalisauruksia, jotka alkavat liikkua ominpäin museon saleissa. Edessä on yllättäviä kohtaamisia. Upeiden 3D-animaatioiden ja videoiden avulla voit yksityiskohtaisesti tutkia dinosaurusten kehitystä ja rakennetta. Dinosaurusten jäljille pääset myös pelaamalla jännittäviä interaktiivisia dinopelejä. Museon puoti kukkuralla on kukkurallaan hauskoja dinopapereita ja kortteja, joita voit kopioida kovalevylle. Voit myös tulostaa niitä ja lähettää dinosauruksista kiinnostuneille ystävillesi. Joka nurkan takaa löytyy jotain uutta ja erilaista. Pidä silti varasi, ettei et päädy petosauruksen lounaaksi.